sitten jatkoa tästä kamppailusta. Tosiaan Ukraina vahva joukkue vastassa tästä Suomen avauskokoonpanoa. Siihen ei Andrei Jägler ole nähnyt. Tämän tarvitse tehdä muutoksia, jos katsellaan tuota viime lauantain Viro-ottelua, josta Suomi siis varmisti tuon lopputurnauspaikan, eli täysin samalla ryhmityksellä Jägler tähän ja Suomi tähän kamppailuun lähtee. Maija Saari ja Irina Varic seikkauksessa, kuten näkyy Kristiina Dorkeman Romaniasta, toimii tämän ottelun oikeuden jakajana. Pelipaikana siis Töölön jalkapallostadion, josta tulee Saipaalta, mutta sehän ei missään nimessä haittaa. Varmasti vauhtiakin sitä enemmän sitten tulee määrätä kenttä, kun on kyseessä. Suomi siis tästä loukosta 5 varmistanut tuon ykkössijalta. Jo ennen viimeistä kamppailua Ukraina on niin ikään varmistanut sitten kakkossijalta ja näin ollen paikan jatkokarsintaan. Ja on se tietenkin myös hyvä fiilistä sitten noin jatkokarsintaan.